Nytkö lähti? Oi perseen. No ei tullut lintua. Minä haluaisin metsästyskortin. Onko hyvä teltta? Joo. Tässä on minun kakkoispaikka. No niin, kat. Mitä täällä taas näin paljon romua? Tuosta, asset. Torstai-päivä, kello on 10:01. Haaveena olisi, että tänään vielä kerkeäisi käyttää vähän koiria metsässä. Pojalle aseen matkaa. Fagegun. Lähetään. Siitä se vaimo jostakin. 1 KPL, 2 KPL koiria. Gun and Boys. Boys menee tuohon. Noin. Missä tutti? Missä on tutti miehelle? Ei oo tuttia miehelle. Missä on Sepon tutti? No niin, nyt on matkaan päästy. Poika aloitti uskomattoman huutokonsertin siinä. Ja minä aloitin, koska löin polven tuonne vaunu johonkin oveen todella kovasti. Ja no ei nyt itku meinannut tulla, mutta meinas kuitenkin. Koitetaan pärjätä asian kanssa. Laitetaan tuosta vielä tyttöpäiväkodista kyytiin ja sitten lähdetään tuon Pohjois-Ruotsin jällivaraan suunnilleen. Lähdetään katsoa, koska siellä lintua maastossa. Jos tälle iltaan vielä kerkiäisi pari tuntia käyttää koiraa, niin olisi aika mukava. Ja mehän käytiin tuolla Ruotsissa ja pyynnissä viime viikolla aloituksessa ja silloin kyllä meni hommat hyvin, että sillä lailla on odotuksia. Meillä silloin oli semmonen homma, että kun lähdin mettään, niin ensimmäisen tunnin jälkeen tilanne oli tämä. Nyt löysi koira linnun, varmasti. Samaan tien rävähti haukku, kova haukku päälle. Kyllä jos puusta löytänä saa koira haukkuun, niin kyllä se pitää palakita, jos pääsee ampumaan. Onko se näin, että Google on vielä lintukoira? Minkä löysit, hä? Tyttö! Minkä löysit, hä? Hieno tyttö. Olet taitava. Oi oi. No, ei odota. Ei tämä ole aivan Alpine Spritein kokoinen metto, mutta älä. Voin sanoa, että tuntuu aika hyvältä. No saatiin muuten kiikari silmäkulmaan. Meikä ninjana vaan tuolta hiipiä. Tämmöiseen petääjään Google haukkuu. Noni. Oi että. Ei uskaltanut alkaa katsoa videota, kun viime syksy oli niin vaikea. Pakko saa apina pois selästä. Viime syksy oli niin vaikea. Onhan se makia. 20 minuutin haukku. Hyvää haukku ja merkintää niin metton. Kyllä tuntuu hienolta. Hyvä jatkaa kautta. Haulipiipulla. Olisiko 30 metriä ollut matkaa tonne petääjään. No niin. Lähteekö jatkamaan? Joo, tosiaan tuommoinen tilanne oli heti niin ensimmäisen tunnin aikana. Koira komian metoon haukku. Ja seuraavana päivänä tilanne oli tämä. Nyt lähti lintu tuolta. Koira haukkuu, näkkiinkö nousi puuhun. Näkkiinkö nousi puuhun? Oliko lakka terve koppelu? Tuonne jonnekin nousi. Pitää ottaa äkkiä aseessi lähti. Kattoo, niin jos on teeri, niin se ei kovin kauan kestää haukus. Nui. On se nättiä. Osaavan koiran kanssa pyytää. Että sinänsä on ihan niinku luottoa lähteä pyytiin näillä koirilla. Ja varsinkin tulevan aiemmalla. Mutta ei niistä ikinä tiedä miten ne pelaa. Että silloin ne on viime viikolla pelannut, mutta tämä on uusi viikko ja uudet ujeet. Siihen stoppa hää. Joo. Se on niinku finito eli bueno. Pojusi haluaisi vaan matkaa kuulemma lähteä. Täytyy käydä ihan yksinään iltalenkkiin. Ja sinne lähti koira ensimmäiselle hakulenkille. Tässä menee varmaan jotenkin suurien metsojen polku. Tätä seurataan, löytyy iso metso.
Tämä on aina vähän tämmöistä, kun täysin tuntemattomille alueelle tulee, niin ei ikinä tiedä, että minkälaisia ne on. Ilmakuvasta vaan katsella. Ei voi ikinä tietää, että onko niissä lintua. Mutta sillä lailla niitä uusia alueita löytyy. Ei sitä aina menee vaan vanhoille tutuille, niin ei löydy sitten uusia mestoja. No niin, nyt alkoi haukku. 190 metriä matkaa. Ai että. Yhtäkkiä pamahti päälle, ei ollut mitään kyselyä. Kyllä se on vaan mukavaa tommosen koiran kanssa, kun tietää, että se aina se jonkun haukun saa. Se voi olla tyhjäkin, mutta aina pääsee hiipimään haukulle. Niin se on niinku sinänsä mukava pyytää. Se ei ole tietenkään ihan hirveän mukavaa, että jos on tyhjä haukku, mutta niitähän sattuu. Onko mä nyt sen näköinen, että mä voisin lähteä lintuhaukulle? Mun mielestä mä oon. Ihme, jos ei ole näkölintu, on niin tiukka haukku. Ei ole mahdollisuutta nähdä sitä koiraa kyllä millään. On niin, eikö tuolla vilahti jo? Oi paska, karkasi haukusta iso lintu. Pikkusen harmittaa, mutta nämä on näitä. Enemmän se harmittaa, jos olisi ampunut vaikka ohi. Tai selvästi itse karkottanut, mutta ei vaan kestänyt. Ei ne aina kestä. Oli kyllä hyvä haukku. Kesti se vajaa 10 minuuttia. En tiedä, menikö vähän liian hanakasti haukulle. 75 metriä oli matkaa ja siitä alkoin kiikaroimaan. Koira oli tämmöistä koivikkoa, niin kuin näkyy siellä takana. Tosi korkeasta männy, ihan latvasta lähti lintu. Olisiko pitänyt mennä vähän sen varovaisemmin, mutta nämä on näitä. Ei voi tietää, karkasko se mua vai muuten vaan. Mutta hyvä alkureissulle koira hakee ja 2 lintua sitä lähti, toinenkin lähti viereisestä puusta. Mutta tässä on taas metsojen polku. Lähdetään seuraamaan sitä, niin löytyy metso. Viimeksikin löytyi heti 2. Löytyisikö nyt 3? Hei, katsokaapas. Saavuttiin murhapaikalle. Selvästikin teerelle on käynyt aika heikosti. Oliko tämä kuitenkin teerien polku? Tuolta tulee polku. Tämä ei ollut metsojen polku, teerien polku. Nekin kelepaa meille. Lähti tuosta 50 metrin päästä aivan jäätävä iso metto lentoon koiraa eestä. Just että tuli koira uudelta hakulenkiltä ja juoksi tuohon 50 metrin päähän, niin koira eestä lähti. Ei karkonut minua, mutta on sillä varmaan minusta ollut jo tieto. Tässä menee tämä sama polku, mitä mä oon kävellyt ja puhunut sitä metsojen polusta. Niin se lähti taas tästä polulta. Suurien metsojen kulkureitti. Tuonne se jonnekin lensi suun taakse. No tuo koira tekee monesti sen, että se menee 50 metriä perässä ja sitten se pysähtyy kuuntelemaan, kopsahtaako se puu. Jos se ei kuule kopsausta, niin se ei lähde perään juoksemaan. Kaippa se ajattelee, jotta ei se sitä löyä, jos se ei kuule, että se kopsahtaisi puu. Mukavasti ollut tilanteita heti reissuun alkuun. No, ei löytynyt enää metsojen polun päästä metsoa, mutta sieltä löytyy metson kokoinen asuntovaunu sekä asukkaat. Aiko lähteä huomenna metiin? Jos isi lähtee mukaan. Mille haisee?
karkille. Ei oo mistään koivupahkasta, mutta tätä kuksaa reistelty. Kyllä tästäkin voi juokka haavia. Tosiaan eletään perjantai-päivää ja vaimo tuossa kävi jo metänsä aamulla toisen koiran kanssa. Nyt ollaan kyllä lintualueella. Tässä oliko se 3 vai 4 lintua. Mettoja oli kaikki. Mutta että lintuja on tässä nyt ympäristössä. Mä tuossa kohta puolella. Itse sitten tuon oman koiran kanssa tuonne vähän kattelemaan, että löytyisikö. Nyt vietellään tämmöistä rauhallista perhearkea tässä nuotion ympärillä. Juodaan kahvia. Ihan mukavasti kyllä hakkeenut koira kävi tuolla äsken 400 metrin päässä ja on pian 500 metrin lenkkintie. Mikä siellä haisee? Vai haiseeko mikään? Juokseeko juoksemisen ilosta? Mutta mukavasti kyllä jalka nousee koiralla. On vähän väärä suunta, vaan minkä sille vois linnut on tuolla. Siis mulle iski tuossa talvella kun aivan uskomaton juoksuhulluus. Koirien kanssa niinku joulu ja juhannuksen välissä juoksi semmonen 1000 kilsaa, joka on minulle ehkä jopa liikaa. Pyörälenkit päälle, niin vaan kyllä se täällä sitten syksyllä metässä niin palkittaa, kun koirat jaksaa juosta. Ainakin tämä vanhempi. Jaksaa hakea, vaikka on suht lämmin keli. Etsii lintua, ei ole tänään löytynyt, mutta hakkee hyvin. Vaikka olisi useamman päivän jahtireissu, niin löytyy ainakin jonkunnäköistä kuntopohjaa juossa. Kyllä niitä vaan kannattaa juoksuttaa. Se sitten palkittaa tällä syksyllä, ei tarvi potkia liikkeelle, että menehän nyt. Hyvät ihmiset, katsokaa mikä löytyy. Polku. Onko tämä metsojen polku? Metsojen polun päässä on aina metso, ellei 2. Tuolla lentää kuukkeli. Onko tämä joku kuukkelipolku? Ei oo tossa. No niin. Tulihan se haukku sieltä. 365 siellä pärähti haukku käyntiin. Ai että tätä sitä odottaa aina koko päivän kun juoksut tätä hetkeä kun se pärähtää se haukku. Ja nyt se loppuu. Ei oo tosi. Loppuuko saman tien kun meni hehkuttaa. Ei, kyllä se jatkuu. En todellakaan tiedä mitä siellä tapahtuu. Mutta koira meni takaisin sinne ja jatkoi haukkua. Tuo koira tekee välillä sitä, että se lähtee haukkupuulta, käy jossakin seikkailemassa, mennään jatkamaan haukkua. Se ei niinku kokeiden kannalta varsinkaan ole todellakaan hyvä, mutta en mä tiedä mitä sille pitäisi tehdä. Kyllä mä nyt kuitenkin, jos tuolla lintu on, niin aion se ampua, vaikka se sitä välissä kävikin pois. Jos siellä joku kokeneempi pystykorva metsästäjä tietää, mitä tuollaiselle kannattaisi tehdä, niin saa vinkata. Pyynnin kannaltahan sillä ei käytännössä ole väliä, jos se menee sinne haukkupuolelle takaisin ja jatkaa haukkua, mutta no niin kuin kokkeessa esimerkiksi, niin siitä tulee rankkua. No ei nyt lopeta, kun minä olen tulossa. Piti polvet kastella ja yksi tuttu pystykorvapyytäjä mulle on sanonut, että lintu ei saa, jos ei housut kastu. En tiedä mitä tarkoitti. En ole vielä viihtynyt kustaa housua, niin mä en kokeile tää suussa konttaamista ensin. Tuolla se haukkuu nyt tuota yhtä samaa mäntyä. Ei varmasti ole lintua, se on käynyt nyt useamman kerran pois sieltä, mutta kun se näkee, että mä hiivin haukulle, niin se heti innostui, että joo, on siellä varmasti lintu, kun isäntäkin tullut. Mutta tuo on kyllä sen näköinen puu, että siellä on varmasti ollut lintua. Näkee, että on tuo latva aivan kynsitty havuista. Voi siellä jossakin ollakin, mutta koira on pikkuisen sitä mieltä, että ammu jo.
No, nyt kävi tämmönen. Nyt on muuten nolo, jos sieltä lähtee. Voi siellä olla rungon toisella puolella joku teerikana. On tässä kato ollut Joo, aivan tuoreet paskat. Nää on välillä näitä. Joku aika tuossa sitten hehkuti, että tää on parasta mitä voi kokea, mutta vastavuorosta niin voin kertoa, että tämä ei ole parasta mitä voi täällä kokea. Niin monesti lähti haukulta, niin oli just semmosia viitteitä, että se on tyhjä. Aina ne jotenkin ainakin puolivarman päälle haluaa ottaa, koska on useammin sitten karkottanutkin linnun, kun siellä onkin ollut joku koppelo tai metto. Se osaa se mettokin mennä yllättävän hyvään piiloon. Nyt todella suuri metso lensi tuonne. Ei kestänyt haukussa. Ei vääneen aika. Kuuluko lähti lentoon ja laskeutui tuohonkin 60 metriä. Alkoi kirskauttelleen koiralle nokkaa ja koira siihen alle ja alkoi haukkumaan. Ei yhtään kestänyt haukussa. Oi raatoko olisi pysynyt. Ja jäätävä metto, semmonen vaunun kokoinen metto varmaan. Ellei jopa isompi. Tästä on joku 200-300 metriä siihen äskeiselle paikalle, niin hyvin paljon mahdollista, että samaa mettoa tai sitten saa useampi. Koira olikin tuolla. Mitä ihmettä, mä luulen, että koira on tuolla, vaan se on mennyt takaisin tuonne. Sinne nousi puu, onko koppelo? Kuuluuko kotkotti? Siitä lensi. Siinä oli pari tilannetta. Ei ne vaan pysy aina haukussa. Ois paljon makia päästä puhuttamaan. Ei se aina onnistu. Olisiko siinä ollut pariskunta? Koppelo ja metto. Sellainen päivä oli ne tilanteita, mutta ei päästy paukulle tänään. Ei tuo onneksi niin vakavaa. Siitä sitten pikku iltapalat ja untemailla. Sofia, No, mihin mennään? mettälle. Mettälle. Miksi meillä on rinkat selässä? Tuon näköinen metsästäjä, kun sanoo, että voinko lähteä Googleen ja isin kanssa mettää yöksi ja metälle, niin ei tarvitse meikäläiseltä kahdesti kysyä. Nyt sitten mennään. Katsotaan kuinka kauan tyttö jaksaa. Tarkoitus on tuonne parin kilsan päähän yöksi ja siitä sitten käy Minne Google? kopaaseen. Minne ei se Google taas. Katsotaanpas mihin Google kippas. Missä Google? Se on tuossa ihan lähellä. Ihan lähellä. Kuinka lähellä? 75 metriä. Toivotaan, että saataisiin lintutilanteita. Pääsis tyttö hiipii haukulle. Oliko se sadetanssi? Joo. Ei oo. Ei sadetanssia nyt. Perusatanssi. Perusatanssi. Tee lintutanssi. Ei. Olisiko tässä hyvä paikka? Oisko tässä? Joo. Nukutaanko tässä? Joo. Pysty siihen, reppu siihen. Siinä olisi teltta. Onko hyvä teltta? Joo. Tässä on minun kakkospaikka. No niin, kat.
Aletaanko me nukkumaan? Jaa. No niin, me aletaan nukkumaan. Jaha, se olisi leiri purettu. Sitten vaan rinkkaa selkää ja... Sovi. Metsästämme. Metsälle. Näitä kokeilla, jos tänään saataisiin joku haukku tuolta. Rinkka selkää ja matka. Ei tullut meidän reissulla saalista, mutta Sofi, oliko mukava reissu? Oli mukava. Tästä nyt tuohon autolle kävellä parista metriä tää polku tietä pitkin. Sitten lähdetään siirtymään vähän ja käydään katsomaan muita alueita. Jatketaan harjoituksia. Lähdettiin nousemaan tätä vaaraa pikkusen ylöspäin. Joku kyselyhaukkukoiralla oli tuolla 300 metriä ylärinteessä. Siellä pitäisi tulla kohta semmonen purovarsi ja suoni. Niitä lähteä kiertelemään. Voi olla, että tultiin pikkusen liian niinku korkealle ja kuivalle maalle näin alakukauden pyyntiin, mutta ei se mitään anna, jos ei yritäkään. Sillä lailla siitä lähti. Voi raato. Mikä siinä on, että aina kun ottaa kameraa ja alkaa puhumaan tai jotakin, siitä lähti metto minun eestä. Siitä on koira juossut ihan vierestä tuosta. Ei oo haistanut. Tämä on just, että täältä välillä se koira saattaa ottaa selvästi jonkun vainun ja mennä 400 metriäkin sivuun ja aloittaa siellä hauku. Sitten se menee 3-40 metrin päästä linnusta eikä sitä huomaa. Niin, tuolla alkoi haukku. Kovasti kotkottiin ja ei kestänyt. Ei kestänyt. Ihan hetkeä tuonne karkas. Kauas meni. Koiralla tympäsee. Ja isännällä tympäsee. Miksei ne pysy? Mikä tässä nyt on taas? Ei peloa tämä homma. Ei pysy haukussa. Mahto olla kyllä teeri tuo äsken. Taas alkoi haukku. En tiedä onko sama lintu mikä tuolla kotkotteli. Täytyy pikkusen kiikaroida. Ei oo tosi, meikä oli kiikarit autossa. Oli niin innossaan tänne mettään, että ei kiikarit autoon. Enemmän intoa kuin taitoon. Pitää kiväärin kiikarilla kurkkia. Kemppiläinen sieni löydetään vielä reppu. Nyt loutolintu. Ihan tuolla latvassa. Mahtaa olla teeri. Todella vaikea löytää ampumalinjaa, kun täällä on näitä koivuja. Ei vittu liian lähellekään mennä, mutta joka kohdassa on niinku koivuja ampumalinjalla. Ei oo tosi. Nytkö lähti? Voi persi. Ei kestänyt. No mitä? Hieno tyttö. Ei, nyt ei mennyt kyllä koiran piikkiin. Meni kyllä isännän piikkiin. Joo. Näkee se linnua tosiaan tuolta. Se on 10 metrin päästä vaan. Jos ei tuota videokameraa alkanut virittelemään, niin sen olisi pystynyt ampumaan. Ampumaan kyllä ja siinä värkkäsi. Se on se perinteinen, että heti kun viritintä alkaa painaa alas, niin se karkaa se lintu. No meni isännän piikki, olisi pitänyt kyllä ampua ja lopettaa nämä videohommat ja ampua se lintu. No voin kertoa, että seuraava lintutilanne, jos vielä saadaan, niin en leiki enää ton kameran kanssa. Kyllä mä sitten vaan ammun sen. Toki ei se nuokaan haitakset tuolle koiralle ole. Että karkoo nuo linnut haukusta. Oppisiko se siinä sitten vähän sitä sitkeyttä, että on sille nyt kuitenkin ammuttu lintu. Että jos olisi pentukoira ja ensimmäiset linnut, niin sitten olisi vähän vakavampaa. Mutta eihän tämä niin vakavaa. Tuolla se 4,5 metrin päässä etsii jo uutta. Sellaista se on.
Otahan tuosta pikkusen ruisleipää. Hyvä tyttö. Eikö meillä oikein mennyt se homma nyt? Jori, olet taitava. Joo. Ei ollut enempää. Koko ajan katkoo yhteyttä. Ei oo tosi. Miksei se voi päivittää tuota? Ja kun mä sanon, että se pätkii yhteyttä, niin se pätkii sitä koko ajan. Hyvänen aika. Koko ajan kun menee yli 500 metrinen. Tai 400 metriä, niin se katkaisee se. Laajalta, sopivan laajalta hakkee kyllä koira nyt. Hyvin sai intoa, kun karkas teeri haukusta. Aloitti koira nyt tuolla 600 metriä takarinteessä haukuja. Hetken haukkuja siirtyi 100 metriä. Ei ollut 100 metriä lähemmäs. Ajaa 500 metriä matkaa, niin pitää lähteä tuonne nousemaan. Voin kertoa, että nyt en ota videota, vaan jos siellä on lintu haukussa, niin ammuu samaan tien. Seuraavassa pätkässä näette, että onko meillä lintua vai eikö meillä lintua. No ei tullut lintua. Yllättyneet pari jonoa. No ei oo jonossa ketään. Joo, ei tullut lintua siitäkään. Eipä se kestänytkö hetken se haukku. Sitten loppu. Mitä lie? Joku siellä on ollut tosi pitkä se porkkas tuolla. Joku lintu siellä on ollut varmasti. Eipä tullut siitäkään jälkipolville kerrottavaa. Nelisen tuntia ollaan oltu ja 40 kilsaa koiralla mittarissa. Se sisältyy toki se puolen tunnin haukkukin vielä. Että on kyllä tyytyväinen. 4. jahtipäivä, noin jaksaa juosta. Kylläpä se olisi makia päästä koirapalakitteen vaan melkoisesti kun aamulla silloin heti sen yhden teeritilanne sössin. Niin sai koiratakin aivan järkyttävää intoa tai raivoa siitä, että se on niin hakenut hullu sen jälkeen. Kuka sieltä tulee? Hieno tyttö, ei oo mulla sulle mitään, syö mustikoita. Lähdetäänpä jatkamaan. Ja laukalla lähtee. No nythän se löytyi kauan odotettu Metsosen polku taas täältä. Voisiko tämän päivän päässä olla meille metso? Ei oo metsoja tänään näkynyt. Aamulla oli kyllä se yksi metsotilanne. Mihin se jatkuu? Missä on Metsojen polun pääty? Teeri kukertelee tuossa takana. Tässä oli ympärillä teeriä, yhtäkkiä kuului kotkutusta joka puolella. Koira tuossakin eesami sääliin. Mitä tuo tuolla kotkottaa? Se onkin aivan lähellä. Läppä kyllä. Brrr. Mitä se tuolla kukertelee? Katsotaanpa löytäisikö koira sitä, kun tulee takaisin. Koira aloitti 2,5 metrin päässä tuolla eessä hauku. Tuossa kotkottaa joku kana. Miksi se tuolla lailla kotkottaa? Onko se syömässä vai? Nyt se lähti. Se oli tuossa 60 metrin päässä. Mutta nyt lähdetään toiselle haukulle. Todennäköisesti sillä on teeri.
Perse oli oksia ees. Nyt jälleen tippu, jes. Nakkuteeri sieltä. Todella pitkää hyvää haukkuu. Oletko taitava? Olet. Oh. Oli kyllä sykkeet korkealla tuossa. No joo. Mä olin jo vähän niinku luovuttamassa. Koira on juossut sen 45 kilometriä. Ja ollut haukkuja. Minä oon tunaroinut. Monta päivää pyydetty. Ollut tyhjiä haukkuja. 45 minuuttia. Aivan täyttä tykitystä. Ja minä hiivin tuolta ja aivan todella niinku tihiää tässä mä tuolta tulin ja ryömin ja kiersi ja tuolla oli ehkä 30 metrin päässä jo. Tuossa koivussa ehkä. Ei mistään mennä nähdä ja tämmöstä rämeettä täällä. Ai että sinä olet taitava. Nyt päästiin palakitteisiin. Jaana syöt pää. Hei, ei tarvi alkaa äkisemmä. Sovitaanko, että minä saan tämän linnun ja sinä saat sisukset? Ai että se tuo rihlakko on kyllä hyvä. Haulipuolella napsautin. Koira lähti ja etsii uutta. Tuon Google tänne, niin saat täältä sydämen. Tulee. Kylläpä se palaakitti. On sitä nyt haettu taas tälle reissuun. Yhtä lintua, mutta on se vaan niin hienoa kansalliskoiran kanssa pyytää. Jos niitä onnistumisia tulisi koko ajan, ei se tuntuisi kuule näin hyvältä. Ei varmasti. Joo. Oi että. Ei me syyä. Lähdetäänkö me tuonne autolle päin pikkuhiljaa, niin saat ihan oikeeta ruokaa. Joo. Niin, okei, alright. Eihän siinä. No elää suutu. Kovalla innolla hakemaan. Nyt Google lähdetään autolle päin. Ei enää tuolta väärästä suunnasta niitä lintuja. Hyi että. En kyllä. Jotenkin ällöttävä. En kyllä ymmärrä, miksi jotkut haluaa tehdä käärmeitä lemmikiksi. Todella inhottava otus. Mitä ootte Sofia touhunut täällä? Ei mitään. Arvaa mitä sisäpuutek. No. Nukkuu ihan tonnin päikkäreitä. Tonnin päikkäreitä? Tunni, joo. Isipä sai linnun. Tiedän. Oliko se hauskaa? Joo, aika hauskaa. Mä haluaisin metsästyskortin. Minkä takia? Minä saan Ruotsin harmaan pystykorvan. Siis, eli hän saa... Norja harmaa on luvannut joskus, että kun hommaa metästyskortin. Ruotsin? Niin, tuossa kävi joku ruotsalaisporukka ja niillä oli Norja harmaa, niin se aivan rakastui siihen koiraan. Tuollaisen koiran minä saan. Tuommoisen isi osta minulle. Minä haluan metästyskortin nyt. Niin, en tiedä, mitenhän tuommoinen 5-vuotias pystyisikö semmoista viedä metästyskorttikurssille. Periaatteessa. Tarviiko sillä lukia tai kirjoittaa? Tai ehkä me odotellaan vielä vähän, koska mä en nyt just halua ostaa Norja harmaata. Me lähdetään Googlen kanssa vielä kokeilemaan tämmönen parin tunnin reissu tuosta. Mennään yhtä vaararinnettä Purovartta noustaan tuonne ja vaimo hakkeasti sieltä kyytiin. Tosiaan semmonen 4 jahtipäivää nyt takana, niin lähdetään katsomaan, että miten se jaksaako se koira. Vähän se väsyneeltä näyttää, mutta kyllä se piristyy, kun mettään pääsee. Ei tarvinnut kävellä 300 metriä tuosta, mihin vaimo jätti minut, niin koira aloitti tuolla Purovarressa hauku. Se saman tien ampas sinne ja pitkään porkkasi sinne ympyrään ja sitten aloitti hauku. Menisikö joskus näin helposti? No eipä just se kerkesin kasvonaamien laittaa, niin
Koira vinkasi linnun perään ja lintu lähti. Nyt se haukkuu tuolla jossakin kauempana. Siirtyi reilu 100 metriä tuonne tuo haukkuu. No eipä pysynyt sekään. Siellä se hetken haukkui ja sitten taas seurasi ainakin 300 metrin tuonne, mutta sitten se tuli pois. Mitä lie? Tiedä vaikka oli pyitä. Raato, mulla unohtui kamera tänne. Aloitti koira vajaa 300 metrin päässä tuolla alarinteessä nyt haukuu. Olisiko nyt kemppimmin haukkunut? Semmonen 100 metriä tuossa on suo. Siinä suon laajalla haukkuu. Nousee tämä, tai laskee tästä tämä kumpu sinne. Ehkä vähän tuolta vasemmalta yrittää mennä. Nyt mä röömin tuohon. Noitten puitten takana röömin tuon kommun päälle ja alan kiikaroimaan koiraa. Pikkusen välievästä niin jaksaa ryömiä. Ei joku 60 metriä koiraan matkaa. Haukkuu aivan tuolla notkon pohjalla. Ei löydy. Ei se otako pikkusen kiertää taas. On kyllä vaikea, kun menee rinne alas tuonne ja taas paljon koikkoa ja puuta eessä. Ja kun 60 metriä koiraa ja ei mitään tietoa missä se tuolla on, niin mitä puuta se haukkuu, niin sitä ei tiedä, vaikka se tuolla alalla haukkuu näitä rinteen päällä olevia puita. No sieltä lähti. Koppelo lähti. Jostakin tuolta aika matalalta se lähti. Hyvä haukku oli koiralla. Ei se aina onnistu. Suuttukohan tuo koira mulle, kun mä ampun sitä koppeloa sille. Joku sillä haukuttaa tässä vielä. Tässä se haukkuu sitä aiempaa lintua. Vai tuossa. Saattaa se lähteä tuostakin, tuolta ylärinteestä. Niin en vaan nähdä. Sieltäkö lähti? Eikä siellä enää ole. Nyt on noloa, kun sieltä lähtee toinen lintu. Olisiko se käynyt niinkin? Onko sun mielestä siellä vielä? No potkastaanpa. No ei lähti. No niin, lähdetään autolle päin. No niin, tule! Google, hei! No ei me nyt ammuta sinne, ei heillä oo mitään, tule! Google! Nyt loppu! Eti uusi. Joo. Vajaa kilometri tonne autolle. Mepä kävellään sinne. Tämä video varmaan pikkuhiljaa loppuu tähän ja semmoista se on pystykorametästys meikäläisen ja meidän matkassa. Että välttämättä ei aivan järkyttävää saaliilla mässäilyä, vaan minullepa se ei ole tärkeintä. Katsotaan, jos joskus teen toisen video. Ei sitä tiedä. Palataan. Moro!